Mulla on ton boksin avain ja sitten mulla on kämpän avain. Good morning. We are leaving. 107 and the box. Yeah. Thank you. Obrigada. Ja läheskään kaikilla ole valot päällä. Ja me ollaan ainoat, jolla on valot päällä. On tuolla jollakin parkit päällä. Markus ja Johanna tässä taas morjesta. Taas ollaan pyöräilemässä ja eikä edelleenkään ylläksellä. 5. päivää mennään Portugalissa ja viimeistä päivää. Tänään pitäisi päästä tonne Portugalin ihan eteläkärkeen. Jos olette seurannut 4 edellistä jaksoa, niin viime jaksossa niin itse asiassa tätä säästäismälleen samaa tietä pitkin ajettiin kun nyt lähdettiin. Kun eilen ajettiin käytännössä koko päivä tuolla asfaltilla, niin tänään on semmonen vajaa 50%, taisi olla 46% nyt sitten graveliä, eli täällä se ei ole soraa, vaan se on yleensä hiekkaa. Mä mennyt. Oho. Mehän me ollaan menty väärään. Käydään tekee uukkari. Ei se ollutkaan se sama nousu, mikä me noustaan. Olisi pitänyt seurata kepsiä. Me tultiin väärään. Okei. Okay. Sehän onkin eri reittiä. Kyllä se menee sen linnakkeen kautta. Okei. Okay. Tehtiin tämmönen kierros. Ei menty sieltä. Mennään toista reittiä, mutta jos niinku päivämatka on muuten liian lyhyt, niin näin sen onnistuu aina sitten niinku korjaamaan. Algeciras oli siis tämä meidän kaupunki, jossa ollaan oltu. Tai kylä. Ehkä tää on kaupunki, koska on tää isompi kuin Äkäslompolo. No niin, nyt ollaan tässä reitillä. Nyt on tämmönen vanhaa kaupunkia. Tuskin on niinku ihan äsken rakennettu näin kapeita teitä. Oho, nyt on aika jyrkkää. Tää vähän kiemurrella. Ihmettelin, miksi toi sähkömopo kiemurteli, mutta syykin selvisi. Toivottavasti me mennään tuota samaa alas. Olisi manuaalipyörällä ollut kova homma. Siinä on Castillo. Huhhuh. No niin, aamujumppa. Se tuntui isommalta toi kylä siellä ollessa, mutta ne mäet varmaan teki kun... Pienihän se on. Pienihän se on. Haluatko mennä käymään linnassa sisällä vai? Ei. Mullakaan ei ole mitään tarvinnut tylsiä. Sitten on vielä 60 kilometriä jäljellä. Aika jyrkkää. Jos näin olisi niin koko aika, niin saattaisi olla, että jarrut tilttaisi. Ja... Joo, tää menee nyt vähän osissa tää ylämäki ja pienellä laskeutumisella. Minkä verran on meillä vielä puolet nousematta tästä alkuylämäestä. Joo, mä tuossa eilen pohdiskelin, tai kumpikin pohdiskeltiin, että kumpaa reittiä mennään. Meillä oli siis tähän 2 reittiä tarjolla ja alkuun oltiin kovin sitä mieltä, että ei kiinnosta tälle huonolle asfaltille lähtee. Ja sitten kovin sorasille tai hiekkasille, mutta sitten mietittiin kuitenkin, että toi on niinku ainut tie, mikä tässä menee etelään, niin siinä saattaa olla ihan jonkun verran sitä autoa. Ja niin sitten päätettiin, että mennään sorareittiä. Ja nythän me tullaan samalle ylämäkitielle, jota me ajettiin eilen. Mutta se on se jyrkin pätkä, niin se on jo niinku takana. Lähdettiin vähän ennen 9 tänään ajamaan. Ja nyt on pilvistä. Muinakin päivinä on aamulla usein ollut pilvistä, mutta sitten kun siinä 11 kieppeillä niin muuttunut siniseksi taivas. Katsotaan käykö myös tänään niin. Meidän reissuhan on siis sellainen, että me ollaan vuokrapyörillä. Ostettiin koko paketti. Elikkä free flow cycling, walking and cycling se taitaa olla.
niin järkkäs koko paketin. Lennot hommattiin itse, mutta muuten ne on varannut meille hotellit ja kuljettaa meidän noin niinku matkatavarat hotellista toiseen. Meillähän on näitä laukkuja, niin kuin olet ehkä huomannut, mutta niissä on lähinnä juotavaa ja sit sellaista, mitä ei tee nyt haluaa jättää tonne sen varaan, että matkalaukut jostain syystä katoaisi. Et kuskataan mukana sitten, on kamerat ja sellaiset matkassa. Tosin nyt mulla on itse asiassa kovalevy ja tietokone siellä matkalaukussa molemmat. Toivottavasti ei katoa, koska sitten ei tule muuta kuin tämä viimeisen päivän video. Niin, nehän haki meidät lentokentältä tonne Setubaliin, mikä oli meidän ensimmäinen paikka, mistä lähdettiin liikkeelle. Ja todella loistavasti pelannut systeemi ja kovasti on niinku, hetkinen, olisiko pitänyt tosta kääntyä? Ois. Pitääkö kääntyä siis? Tosta piti kääntyä. Joo, siis me ollaan saatu heiltä siis kartta, joka toimii tossa ainakin nyt tässä GPS, Ride with GPS -appissa. Mutta mä nyt olen pihdannut, enkä ole maksanut siitä mitään, joten tää ei nyt niinku anna opasteita etukäteen, vaan pitäisi niinku muistaa arvata, että katsoa aina, että ennen jokaista risteistä pitääkö kääntyä. Me katseltiin ensin tuommoisten niinku suomalaisten matkatoimistojen myymiä paketteja tänne. Hinnat oli sellaisia, että tuntui siltä, että nyt joku tekee hyvää tiliä. Päätettiin, että katsotaan, onko täällä paikallista tarjontaa, että otetaan vaan pelkät lennot. Ja olihan täällä. Jos innostutte tämän niin kuin videosarjan perusteella tänne tulemaan, niin kertokohan Raulille terveisiä, että meikäläisen videon takia tänne innostutte, mutta mä kehtaan pyytää siltä seuraavalla kerralla alennusta, koska ihan tasan tarkkaan tänne tullaan uudestaan. Me ollaan heidän toiset asiakkaat 11 vuoden aikana, että niin kuin Suomesta, niin oletus on, että seuraavat on tämän videon perusteella. Ja hyvin hoituu englanniksi asiat heidän kanssaan. Ihan kaikkihan täällä ei niin kuin englantia puhu. Se on niin kuin vähän silleen, että ne ei puhu ollenkaan tai sitten puhuu tosi hyvin. Että sellaisia niin kuin välimuotoja on niin kuin aika vähän. Mutta esimerkiksi eilinen hieroja, niin mä puhuin parempaa portugalia 2 viikon Duolingolla kuin mitä hän puhui englantia. Niin juu, ja tosissaan niin eihän me missään Portugalissa olla. Me ollaan Australiassa. Siinä oli koalanpaskaa tuossa tiellä ja me olemme tässä eukalyptusmetsässä mennään, että katsotaan vähän, että milloin käy kimppuun ensimmäinen drop bear. Jos ette tiedä mikä on drop bear, niin googlatkaa vaarallisin eläin Australiassa. Tappaa vain turisteja. Mentiinkö me taas harhaa? Ei, kun jäin vain ottamaan. Jaha, okei. Okay. On muuten aika, jos soratie on tällaista, niin ei tämä haittaa yhtään. Ei, tämä on hyvä. Täällä on eukalyptuspuita. Nyt vaan katsotaan puihin, että milloin me nähdään ensimmäinen koala. Onko ne näin pieniä siellä Aussaissakin? Eikö, onhan ne paljon suurempia. Nää on tämmösiä Että pitää olla aika pieni koala, joka tuolla on. Ne on babykoaloita, joita täällä Portugalin koalat on semmosia pienempiä. Minikoalassa. Tää on varmaan aika tuore metsä. Tuohan kasvaa ihan hirveän nopeasti. Jaa. Joo, siksi sitä varmaan täälläkin haluttais kasvattaa. Vertaa siihen korkkiin esimerkiksi. Kestää 25 vuotta ennen ensimmäistä satoa. Niin kyllä, tästä saa 25 vuodessa joku korjattua melkoisen sadon. Ja sitten yli 200 vuotta elää ne korkkipuut. Joo, siellä missä oltiin missä se oli sen korkkitammimetsän läpi, niin siellä osa oli kyllä sen näköisiä, että ne ei ollut ihan niinku äsken istutettuja. Eilisen teeren korkkitammi. Ei, siinä oli viinipullo korkattu moneen kertaan. Kyllä se vain ihminen viihtyy mettässä. Oli se Portugali tai Suomi. Kyllä mä nyt on sitä mieltä, että tämä valinta, että tultiin tätä kautta, oli parempi kuin se tienvarsi. Kyllä. Mä pelkään, että tämä kaikki graveli ei ole tätä. Ei varmasti ole, eiköhän me olla nähty jo kaikki mahdollinen graveli. Joo. Mutta jos tämmöistä olisi koko matka, niin tämähän olisi tosi kiva. Tämähän olisi aika näppärää. Ois. Tää vaan väistää muutama kuoppa, mutta muuten.
Muuten on melkein kuin edes asfaltilla. Kaivonkannet ja kaikki. Mutta tämähän ei olekaan hiekkaa, tässä on soraa niinkö? Joo, tää on siis ihan oikea soratie. Joo. Niin noin muut, mitä ollaan menty, niin ne on lähinnä semmoista, ne on kaivettu vaan siihen. Siinä on niinku hiekkaa. Kasvillisuus pois päältä, mutta tää on niinku ihan rakennettu tie. Tässä menee sit se, tää on nyt se Eurovelo 1. Tämä? Niin. Okei. Okay. Tää on kyllä jännää, että tämmössä mä en niin jotenkin ajatellut, että täällä kasvaa näin paljon eukalyptistä täällä Portugalissa. Paitsi sit kun googletin silloin yhtenä unettomana yönä. Kato, täällä ne. Jaha, täällä on menossa jonkun soti savotta. Harvennushakkuut. Suoraan. Ai niin, pitää katsoa. Varmaan, oletettavasti suoraan. Joo, suoraan. Ensimmäinen pisara tuli. Mitä? Tuliko vettä? En tiedä. Se tuntui huulen päällä semmoinen pisara. Jos siinä käykin niin, että nyt sataa vettä ja sitten mulla on se sadetakki siellä Espoossa. Ai. Jonkun matkan päästä tullaan sille isolle tielle, mitä ryhdyttiin välttelemään. Okei. Okay. Tää oli kyllä varmasti parempi reitti. Oli. No männyt vain kauniita. On männyt. Niistä me tykkään kyllä eniten. Kun tää hiking on täällä vielä suositumpaa kuin pyöräily, että nähdään niinku paljon enemmän näitä kävelijöitä kuin pyöräilijöitä, mutta suosittelen ehdottomasti pyöräilemään, koska tää kävelee nyt vähän niinku turhaan hidasta tää touhu. Bon dia! Me ollaan taas ajettu ohi, mutta tästä pääsee. Olisi pitänyt jostakin edellisestä kääntyä jo, mutta käännytään me tästä. Siellä olisi ollut varmaan joku kiva soratie, mikä missattiin. No, ei tässä ole montaa metriä tätä. Tuli toinen pisara. Noniin, siellä tuli jo. Nyt on. Tätä voi alkaa kutsua jo rankkasateeksi. Siis mä joskus olen parjannut sitä maisematietä, että siellä on niin paljon paikkoja. En mä enää. Tässä ei tiedä, että näkyykö tästä alkuperäistä asfalttia ollenkaan, koska tässä on niin paljon näitä paikkoja. Tuosta lähdetään oikealle. 15 ajettu, 49,6 jäljellä. Aikat hyvät alasmäet on taas. Tää katsoo vaan, ettei kukaan tuu väärää kaistaa vastaan. Ei tuu. No hyvä, että ne on tähän mäkeen korjannut tän asfaltin. Niin nythän mä en oo katsonut sitä korkeusverroa, mutta täällähän tosiaan oli tämmönen melkein vastaava pituinen niinku korkeuseroltaan alamäki kuin mitä oli tuolla alkuun nuo ylämäet. Eli tullaan nyt tuolta Vuori-Ylängöltä tai mitä vuoristoa ole, mutta Ylängöltä kuitenkin niin alas. Kivasti antaa tilaa nämä autot täällä. Tulee tosi, ei minäkään ihan noin reunassa osuu noin puskat sääriin, ei tunnu kivalle. Ei ne kyllä kovin paljon kovempaa ja nuo autot muutenkaan kuin mitä minä ajan, että nyt suurta eroa ole, että niin tässä oli taisi olla 50 rajoitus, että ei ne niinku mennään sitä, niin ei sitten häiritä liikennettä. Aika hyvä mäki oli kyllä. Melkein tekis mieli mennä uudestaan, mutta en mä kyllä voi uudestaan tonne ylös. Se oli aika pitkä mäki. Oli aika hyvä. Minun se ohjaajan auto päästä karkuun. Eikö? Eiks viivoille sen? Seuraava jo ohi sitten vasta täällä alhaalla. Aika hyvät vauhdit siinä sai kyllä. Ja se oli se asfaltti hyvä kuntoinen siinä alamäessä. Taas ollaan Laakson pohjalla. Taas ollaan Laakson pohjalla, joo. Tarkoittaa sitä, että jossakin vaiheessa noustaan taas. Niin hirveästi enää. Ei siinä ollut yhtään. Toi oli se suurin nousu niin oli tossa. Paitsi nyt mulla unohtui puhelin sinne hotellille, että mä täytyy No, 20 kilometriä ollaan ajettu ja 44,5 jäljellä. Nyt muhunkin osui pisara, eli 3 pisaraa tullut jo 4 pisaraa tullut 20. Nyt näitä alkoi tulla. Nyt mä en enää pysy laskuissa. No,
Sehän veti vierestä. Se oli ensimmäinen, joka meni noin niinku aivan vierestä. Eikä huomioinut polkupyörää. Mutta ei tää nyt niinku... Tässä on toisella kelillä vähän hienomman näköistä. Joo. No jo Hannaita on nähty. Niin. Mä luulen, että ei tarvitse noille muille pysähtyä. Ei, ainakaan kaikille. Ei ainakaan kaikille. Tossa oli joku tossa. Eikö kohta olla ruokapaikka meillä? Joo. Joo, ei ole kauhean pitkästi. On jännäkä tämä ajantaju menee. Ihan täysin. Ei olla ajettu vajaa 2 tuntia. Joo. Ja silti tuntuu niin, kuin olisi ollut taas koko päivän reissussa. Sitten kun loppuu tää soratie, niin sitten pitäisi tulla joku ravinteli siihen. Joo. Ei ole, joka päivä ei ole aurinkoista. Tää nyt on silleen, että jos joka päivä olisi ollut tämmöstä, niin olisi ollut vähän ankea. Ja tää viimeiselle päivälle, niin ei tämä nyt ollenkaan haittaa, että tuli tämmönen. Tulee semmonen niinku... on semmonen virkeämpää polkias tämmöisessä kooheessa helteessä. Nyt tuolla voisi melkein käydä sitten tuolla tasanteella. Silloin ollaan lähempänä noita. Nyt tulee niinku värit niinku paremmin. Tää pääsee hyvin tätä laituria pitkin ajamaan perille saakka. Mitä vähän varoteltiin, että ei saa mennä tonne reunoille. Ja nyt ihan silleen ymmärrän, että miksi. Koska jos tonne näyttää siltä, että ne on jonkun kerta vähän sortunut noin reunat. Taas vielä tosta tommonen. Tosta näkyy hyvin toi, että eivät ehkä ihan kestä aina. Voi vähän pettää. Tää on ihan hiekkaa tää. Ihan hiekkaa, että on hiekkakiveä tää reunus, mutta aivan tuommoista noin, että sit se jotain vähän isompaa kiveä tonne alas on mennyt, mutta niinku muuten on pääosin tämmöstä aikas, niinku voisiko sanoa, että höttösen näköistä. Ja tosta kun katsoo tätä maata. Tämä on 5 minuuttia, 1,8 kilometriä. Mitä? 1,8 kilometriä. No niin, eli ihan lähellä. 4,4 on saanut tämä. Tuolta saa sardiineita. Niin, että sä alat syömään taas kuitenkin sitä kalaa. No kai täältä saa mitään muuta. Täällä on vain näitä... Pihviä ja tää munakas ja pihvi. Joo. Täällä on tämmönen muna pihvin päällä. Joo, sitä ei täällä harrasta. Mullahan oli eilen ja kuorin sen siitä sujuvasti kyllä pois. Jos haluat syödä mun kananmunan, niin En. saat. Sardiineita minä voisin ottaa, niitä minä vielä syönyt. Niin, onkohan se tuolla sitten se meidän restoran vai onko se vielä pidemmällä? Restaurante, sitio do fronte. Closed. Mitä? No niin onkin. Se on sulki se. No, ei se auta kuin seuraavaan kylään sitten. Voidaan pysähtyä syömään noita hedelmiä ja noita. Voidaan pysähtyä. Vessa olisi ollut vaan aika kova. Olis. Vaikka Ja täällä sit voi olla, että ei ole auki vielä Niin. tälle päivälle. Niin, vähän saat sitä täällä avattu. Niin kuin se joku kyltti pihalla. 11:15. Niin. Niin me ollaan aika aikaisissa. Pitäisikö se katsoa monelta se aukeaa? Katsotaan. Avataan tiistaina. No ei me sit jäädä odottaa. 12:30. Mut mehän ollaan myös tuohon, varmaan tuo Amado Beach on nyt sit seuraava. Se on auki. Amado Beach. Niin. Joo. Sinne pitkä matka. Sinne on 700 metriä. Jaha. No. Ehkä sen vielä pärjää. Joo. Se ei ole saanut vaan niin paljon kehuja kuin toi toinen, mutta nyt kyllä välttää. Saa jotakin, teeseen jotakin ruokaa, niin. Mutta tuolla näkyy toita ravintolaa jo, että. Ne on nämä mehut täällä kyllä hyviä. Jaha. Tässä salet vailla. Kuka se? Nyt tuli tommonen
Surffikoira. Surffareita. Näkee vähän niinku eilen oli aika pienet aallot siellä, missä oli paljon surffareita. Täällä on nyt sitten, ei ole niin paljon, mutta nämä on aika isoja. Ennen mennä päästä tuonne merelle. Aika monen miehen korkuisia nuo aallot, mitä tulee. Olisiko jotain 4-metrisiä ainakin? Ei ole paljon suomea kuulunut. Ei oo. Ollaanko me kuultu lentokentän jälkeen kertaakaan? Ollaanko me reitillä taas? Se lähtee ilmeisesti tonne. Niin, niitä syntyy lisää paikkoja. Ja joitakin paikkoja on ollut kyllä semmosia, että kohtia, että enempi paikkaa kuin varsinaista. Joo, ei nähnyt, että missä on alkuperäinen asfaltti. Joskohan me päästäis vähän paremmalle tielle. Paljon mieluummin nämä soratietä kuin tätä tämmöstä asfalttitietä, mikä on aivan töyssyinen. No niin, nyt päästiin taas kunnolliselle asfaltille ja tätä nyt sitten riittää sitten ilmeisesti vähän pidemmän matkaa. 30 kilsaa vielä, että nyt ei lupaa kuin saman verran tourilakkua kuin mitä on matkaa jäljellä. Eihän tosta ole niinku 4 palkkia vielä jäljellä 5, että joku 65 pinnaa jäljellä vielä, että pitäisi kyllä hyvin riittää. Tuosta lähtee kohta nyt sitten nousuun. Eli semmonen vähän lievää, isompi ylämäki pitäisi olla vielä. Ja sitten lasketaan sieltä aika vauhdikkaasti alas. Ja sitten lähtee taas tiukka ylämäki ja sen jälkeen on sitten yhtä pientä ylämäkeä lukuun ottamatta, niin pientä töyssystä laskua sitten loppupätkää. Tää taitaa olla enemmän tämmönen pitkä ja hivuttava kuin äkkijyrkkä, mutta ihan ylämäältä tuntuva on. Kai sitä on huono kunto, mutta tuntuu nää pitkät ylämäät sähköpyörälläkin. Se muuten täytyy olla hiekkaa se seuraava nousu, että toivottavasti on semmonen gravel-tie, että mitä oli tuolla alussa. Mäkeä jatkuu. No sitkeä nousu. Siinä on taas kaunis mäntymettä. Joo, niin on. Tää ottaa takapuoleen. Joo, tämä istuminen ottaa kyllä. Otetaan pieni tauko. Saa nähdä, miten meillä... Onneksi on sitten suurin osa sitä lopusta alamäkeä. Että... Miten akku riittää? Niin. Samaa Miikalle miettinyt. Otetaan olla puolessa välissä akkuja. Joo, mulla on 47%. Joo. On tässä nyt kuitenkin suurin osa noista niinku... Ylämäistä. Ja nää yksi on iso jäljellä. Joo. Sitten toinen semmonen vähän jonkunlainen. Joo. Nyt on taas hienot tämmönen puut molemmin puolin tulee yli. Siinä on muuten vanhoja noita eukalyptuspuita. Nyt tämmönen hetken tasainen pätkä ja sitten lähtee taas alamäkeen. Nyt tulee taas jotakin kosteita jostain. Se piti olla alamäki, mutta tätä tiukasti näyttää vielä ylämäeltä. Kohta se alkaa. Mutta taas täytyy kehua, että on vain kauniisiin maisemiin meille reitti tehty, että katsotaan, oliko se nyt tästä. Joo, tästä vasemmalla. Tästä täällä lukee. Nyt on niinku maastopaloriski täällä. No, ei se tänään ole. Tännekko? Sinne. Siinä oli tämmönen maastopaloriski varoitustaulukko.
Okei. Mutta tuskin se tänään on niinku se suurin riski maastopalolle, kun on niin kostea keli. Nyt oli semmonen moderate muuten. Mä en tiedä kuin tiuhainen sitä paistaa. Eilen olisin uskonut helpostikin. Mutta nyt on semmonen kostea ilma. Ei kannata tehdä siis notskia. Ei saa tehdä notskia. Ei tää nyt ollut niin graveli kuin miltä. Tää piti olla graveli. Joo, no. Se mitä? Mennään tätä ja sitten mäkeä alas ja sitten kohta kiivetään taas ylös. Nyt mä oon tänään tämmönen hyvin hengittävä paita, niin kaikki vedet tulee nyt sit suoraan tonne iholle. Mutta ei se mitään. Mitäs me pienistä, kun ei pienetkään meistä. Nyt ei kyllä uskalla vetää ihan hirveän kovaa, kun ei tiedä, jos se tulee joku kovaa vastaan ja sitten ei tiedä, että on sen näköinen tie, että tässä saattaa olla kuoppia. Ei ole, mennään alaspäin. Jos mennään ikävä tulla takaisinpäin. Kyllä, hyvä kun tarkistit. Täällähän tuulee kovaa. Tää on niin melkein kuin Suomessa pyöräilisi, ei tää niin maaston puolesta, mutta tämän kelin puolesta nyt kyllä. Että nyt ollaan kyllä selkeästi alle 20 asteessa ja tihkua tulee ja sitten on aika napakka tuuli. Nyt jos tää jatkuu tämmösenä, niin Markus saattaa ensimmäisen kerran kaivaa takin tuolta repusta, tuolta laukusta. Sitten jostakin kääntyy oikealle. Ilmeisesti tästä. Are you sure? Joo. Ja sitten lähdetään sitten tosta vasempaan tonne. Sitten lähdetään kahta nousee. Joo. Ilmeisesti tästä. Joo. Kai ehkä. Että kun tää on nyt. Ei väärä. Tonne piti mennä suoraan näköjään. Okei. Ei suoraan. Joo. Meneekö tänne? Tänne? Oi, siis tuonne. Kissa. Haippa kissa. Joo, Tänne. Sinne. Tonne päin. Tänne. Onko tänne? Kyllä se tämä on. Totta pitäisi olla joku nousu taas, mutta missä se on? Ei se alkanutkaan se aurinko nyt paistamaan. Kyllä se ilmeisesti jatkuu nyt tämmöisenä pilvisenä. On kyllä, nyt täytyy sanoa, että on kyllä ollut monipuolinen reitti. Siis niin jos mietitään tää 5 päivää, niin mä en olisi kyllä uskonut, että tää näin hieno on. Tuolla alkaa sitten se meidän ylämäki. Oikealle. Joo. Oho. Nyt on sitten se ylämäki. Apua. Tämähän on inhottava. Saattaa mennä. Katsotaan meneekö työntöhommis. Vai ei. Se oli. Tää jatkuu, mutta alkuun ainakin astetta kovempi mäki. Oli sen verran huonompi kuin tonne tie. Joo, se oli onneksi oikein reitti. Tää vielä nousee varmaan tonne. Joo. Sitten meidän pitäisikin olla jo aika lailla ylhäällä. Eikä valmiiksi ykkösellä, kun sen näköinen nousu, että siihen joutuu vähän pinnistämään. No ei tää niin paha kuin se äskeinen. Mutta on tässäkin nyt mäkeä. Mutta kevyempi. Tämä on polkea kuin kävellä, että kun on toi sähköavustus. Sähköpyörää täällä, niin tänään on ollut kyllä tosi jees. Sen verran jyrkkä, että mennään lähteä keulimaan. Pitää ottaa vähän etukenoa, että pysyy renkaat maassa.
Se ei tietysti näy tuossa videolla ollenkaan. Videolla kaikki näyttää lättänältä, mutta tää on ihan mäki. Ne otti takapuolelle se. Mutta vielä se jatkuu. Ei se vielä loppunut. No niin, ollaan vissiin aika lailla ylhäällä jo. Eli huh. Kahtena ekana päivänä oli sille, että ne olisihan tämän ihan manuaalilla polkenut, mutta kyllä taas on aika kova päivä. Olis ollut. Silloin olisi tietysti alkanut houkuttaa toi tie, mitä pitkin. Mistä nyt tehtiin taas tämmöisen niin, olisihan tuossa ollut nuo hiekkatiepätkät semmosia, että tietenkin maastopyörällä olisi voinut mennä helpommin, mutta... Mitäs meillä on matka? 20 kilometriä jäljellä. Ekolla akku riittäisi 26, mutta tietysti meinaa, että meillä olisi niinku samanlaisia ylämäkiä kuin mitä on ollut tähänkin saakka. Pitäisikö se kaffit juo jossakin? Onko vähän ramasta? Jos löytyy joku paikka, missä... Jos ei, niin... Missä on. Jos ei löydy, niin ei juoda. En ole koskaan mennyt näin läheltä tuommoista tornia, tai mikä toi on, tuulimyllyä. Mistä sanotaan, että mitään hirveätä ääntä, mutta ei nää kyllä kauheita pidä. Vähän samanlainen kuin olisi joku aallot löys rantaan. Taas tämmönen Suomi-fiilis tämmönen. Tuolla oli välillä semmonen, kun oli nurmikko tai semmoista heinikkoa, niin olisi ajanut jossakin metsäpellon reunassa. Joo. No joo, tässä ihan vieressä kuuluu tommonen vimpuna. Mut aika lievä. Tähän tohon matkaa. Ei oo montaa kymmentä metriä. 50. Sola alkoi sittenkin paistamaan. Ei ollutkaan koko päivää pilvessä. Oi, onpas taas kaunis pätkä. Kaunis pätkä on taas. Aha. Menikö väärää? Joo, olisi pitänyt kääntyä. Tuleeko auto täältä? Ei tule. Mitäs tuolla on? Siellä on eri väristä karjaa. Joo, siellä on monen väristä. Ne on vuohia, kun ne on. Vuohia. Ne katsotaan lehmiä, mutta kovin pieniä. Minilehmiä, kyllä ne on vuohia. Aikamoinen lauma. Siellä on pikkusiakin. Ja vähän niin kuin kaikki menossa samaan suuntaan. Joo. Tätä on aika paljon, kun tuollakin on vielä. On, ja sitten ne selkeästikään ei ole mitenkään aidattu, vaan ne niinku vähän niinku porot meillä. Vuohipaimen. Ei ne sitten ollutkaan ihan yksinään. Ihan kilejä. Siellä on koira. Joo. Niin mä olin näkevinä koiran silloin, kun me tultiin tohon ja sitten mä aloin ihmettellä, että mihinkähän se... Meneeköhän ne tien yli tästä? Eikö ne menee tuolla? Menee tästä tien yli. Joo. Miten ne yhtäkkiä meni tuonne? En tiedä, mulkasko koira niitä vähän. Ei se ole varmaan koirallekaan hassumpaa elämää tämä tänne. Ei varmasti. Jolkotella päivät täällä. Kyllä. Vuohien kanssa. Niin on ihan pikkusia kilejä tossakin. No kilit on keskenään sen paljon tuolla touhua. Joo. Mikä sulla on hätänä?
En koskaan nähnyt näin paljon vuohia kerralla. Mikä mie näin lähellä tietä. No sarvet on kyllä komeat niillä. Kyllä. No niin, hei vain. Joo, te olette urheita lammaspaimen eikä vuohipaimen. Koirat katsoo meitä tarkasti. Kyllä. Nekin olisi jäänyt näkemättä, jos oltais vaan tuolla asfalttitietä mennyt. Kyllä. Jaha, nyt me ollaan taas väärällä reitillä. Tosta sitten kääntyä vasemmalle. Ai äsken. Äsken. Vaikka. Ja ne nyt tulee meidän vuohet tulee tänne päin. Ollaanko me nyt oikealla reitillä? Ollaan oikealla. Mä katsoin, että milloin tuossa on seuraava. Tuossa on jonkun matkan päästä tulee joku kylä. Se vai heti muuttuu kauniimmaksi, kun alkaa aurinko paistaa. Kyllä, niin tekee heti on niinku... Heti tulee vähän väriä kaikkeen, kun ei ole harmaata. Pitäisikö ajaa alkuun takaisin, että sais sitten kaikki maisemat hienoissa väreissä. Tässä on varmaan ollut metsäpalo, kun on niin tummia noi. Joo. Ja puuttuu kaikki aluskasvillisuus. Koksahtaakin vähän vieläkin semmonen. Meillä on 17 kilometriä. Onpa kaunis paikka. Kato, kun on kukkia ihan hullu. Kyllä. Ja en mie kyllä tuossa pilvisellä kelillä jaksanut paljon ihastella tätä luontoa. Joo, kyllä se vain toi auringonvalo tekee kummasti ihmeitä. On rauhallista ja kaunista, on. Jaha, sitten. Katsotaan. Ilmeisesti suoraan. Voiko tää nyt oikeesti olla niin, että lähdetään tonne? Ai joku vaellusreitti. Noin. Joo, ei, kyllä me käännetään tonne ja sit se kääntyy tonne. Onko oikeesti tämmönen? Joo, kyllä se tänne vaan vetää. Ai sinne? Tää oli ylläri. Sinne? Okei. Noin. Joo, kyllä. Täällä mennään. Op, nyt. Recenter. Joo, tästä päästään nyt sit joidenkin tämmöstä kukkapuskien läpi. Se oli varmaan tämä idea. On kyllä. Kun näe jotakin pensasruusua sitten tai jotain sellaista. On ne varmaan. Tää tuoksuu jotakin. Ja varmaan nämä ruusut. Joo. Nyt on semmoinen, kohta tullaan jonkun kesämökille. Sen näköinen tie. Joo. Mikä Kitheen mökille mentäis? Kyllä. Se on kyllä just tämmönen. Suoraan. En olisi kyllä ikinä uskonut, että tämmöisiä teitä mennään Portugalissa pyörällä. No en olisi kyllä mäkään arvannut. Kyllä tää tuli ihan... On täällä ollut niin monipuolinen tää, että... Oh. Ja se, että eikä näitä olisi itse löytänyt mitenkään. Ei voinut niinku arvata, että mitkä on niinku sen niin, arvoisia. missä että... voi ajaa. Niin, ja sitten se, että missä on mitään näkemistä. Niin. Et voihan noita pikkuteitä olla, mutta ei niissä välttämättä kaikissa ole missä. Et näitä on kyllä todella valkattu niin, että on niinku silleen kaunista. Paitsi ehkä just tässä. Mut saamme kuulla koiran haukuntaa. No niin, hei vain. Joo, heippa. Kyllä olette kovia jätkiä. No ja sitten me käännymme vasempaan. Niin te tuutte sieltä, joo. Terve. Kyllä. Terve. Joo. Moi moi nyt justiinsa. Terve. Teet onkin iso porukka siellä. Siinä oli monennäköistä hundua. No niin jätkät, me ajettiin ne pois. Kyllä.
Se on hauska, miten täällä kun osa koirista ei kiinnostu, ei pätkääkään. Mutta oli vaan selvästi teki duunia tuossa. Ne oli töissä pojat siinä kyllä selkeästi, että katsovat, että sinne ei tulla, mutta se on vaan jännä, että kun sitten on noita, mitkä tuolla vapaana viipottaa, niin ne ei edes päätä käännä, kun fillari tulee. Ei. Mutta ei ole kyllä yhtään tullut semmonen olo, että haluaisin tänne patikoimaan. Ei ole tullut vähänkään kyllä. Kyllä niin tylsiä nämä. Joo, tässä tässä pyörällä tulee niinku uutta nähtävää niinku sopivaa tahtiin. Mutta käveleen olisi aivan ei sopisi kyllä meikäläisen päälle. Siellä on varmaan kylä, jos niinku tuolla vähän laaksossa. Niin joo. On. Olisiko jätskit poikaa? Jos me tultiinko sattumalta oikeaan paikkaan niin kuin tultiin. Kauhean vähissä kahvilat täällä. Ja kaupas. Pitäisikö ottaa taas toi Google? Mennäänkö Lidliin vai Aldiin vai? Mihin? Lidliin vai Aldiin vai etsitäänkö kahvila? Onko tässä Lidli tai Aldi? On tässä molemmat. No mennään jompaan kumpaan. Mennään Lidliin. Tässä Lidli on tuolla. Joo. Siinä on Aldi. No siinä on Aldi. Mennään Aldiin, kun se on kohdalle näin. Niin ei tarvitse lähteä etsimään. Siinä on snackbar. Siinä on snackbarikin, joo. Mennään kauppaan. Mitä? Mennään kauppaan. On kivempi. Täällä on hieno kauppa. Mitäs nyt ihan vailla jäätelöä? Äskiä. Tää on iso kauppa. Joo. Ja tämmönen siisti. Nää on varmaan ihan uusi. Täällä on sukkia. No niin. Tää on vähän niinku Lidli. Äyriäisiä on vähän tälleen niinku irtona eri lailla kuin meillä. Joo, kyllä. Vaikka voisi olla meilläkin niinku jäisenä, mutta ei vain oo. Kalavalikoima on kanssa aika iso. Fisua riittää. Nyt ei tarvitse kyllä paljon miettiä, kun niitä ottaa, kun tässä on 2 lajia on tälleen yhden pakkauksessa. Kelainen brand. Ellei sitten ota tuollaisen 3 pakettia. Tai sit 12 tuommoista tuuttia. No, en mä 12 oteta, mutta minituuttia. Kova homma. Ei voi olla. Ehkä noin menis noin. En tiedä mitä noin on, mutta ne on varmaan ihan jees. Toinen on valkosuklaa. Mä otan valkosuklaa. Mä otan tavallista. Joo. Näin on. Ei se patsas ollut Itsuma-paikka, se oli liikenneympyrä. Aha. Ei tässä kyllä nyt näy mitään puistonpenkkiä. Se olisi penkki, mutta se on kaupan edessä. No mennään sinne. Mä oon paljon busseja nähnyt. No. Tässä on ensitysmäinen. Bussipysäkkejä kyllä on. Niitä on paljon, mutta oli niin tiheä vuorotiheys, että osui meidän kohdalle. Mutta kyllä on Näkäslompulossakin paljon bussipysäkkejä. Melkein viimeinen gravelpätkä. Joo. Alkaa nousulla. Mutta se on aika pieni. Vai semmonen 30 metriä noustaan. Ei tuo Katoreidin kopio ollut mun ihan yhtä hyvä. Ei ole samalla lailla noita. Siinä on varmaan vain väriaine. Siinä on vaan väriainetta, joo. Ja oli siinä vähän jotain suoloja. Näyttää se Johannallakin olevan tuo takapuoli kipiä, kun istuu vaan toisella kankulla tässä. Noin, Tarvitaanko mitään farmasiasta? Ohi ilman, että pysähdytään, päästään. Hyvä. Maistuisiko kahvi? Ihan kuin vain. Voidaan me pysähtyä kahvillekin. Tai sitten ihan, ajetaanko seuraavaa? Niin, siis mä en tiedä milloin meidän seuraava sit kahvi on. Se on ehkä sit kun ollaan niinku... Sagresissa. Mitä? Käydään vaan kahvilla, me saan pikkasen ladattua tohon noita akkuja. Joo. Sitten kahven jäljiltä jatketaan. Kahvi oli taas euron kipale. Pakkelsi oli sentään 2 euroa. Oli hyvä kakku. Olikohan se tänne? Oli. Kyllä.
Suorinta tietä Sagresiin olisi 8, mutta me otetaan vähän mutkareittiä. Mitä? Aha, ottaisi kääntyä tonne oikealle. Okei. Okay. Tuonne käännytään. Menettikin, että soraahan meillä piti olla, mutta tuntui kauhean asfaltille toi äsken. Mutta täällähän tämä meidän soratie nyt sitten on. Kapa 65 kilometriä, kun olisi ollut tällaista, niin voisi olla silleen niin kuin pikkaisen sellainen olo, että alkaa olla niin kuin paikat vähän hieroontuneet. Tää meillä on matkaa. Ei voi kauhean paljon olla, kun tuli aikaa sitten kyltti kylälle 8 kilometriä. 10,1 jäljellä. Okei. Tää on aika ikävän tuntunut. Joo, tää on niinku... Jatkuuko suoraan? Jaha, nyt sit täytyy katsoa. Ota. No oikeinpuolimainen tietysti. Tänne. Joo. Oi harmi. No toinen kääntyy takaisinpäin. Jaha. Tää oli paljon kivempi se alkupätkän graveeli. Oli, joo, tää on vähän tämmönen, voisiko sanoa, että sorainen. Tää on kyllä niinku tommosen oikein soraisen soratien jälkeen, kun tulee sitten tähän niinku asfaltille, niin tää tuntuu niin smoothilta. Jännättiin, että riittääkö akku perille saakka, niin kyllähän se riittää, kun täällä loppupäässä on tämmöstä kevyttä luiruttelua vain. Ei näytä yhtään tämmöiseltä alamäeltä, mutta on tää vain. Menee tälleen vähän kerrassaan alamäkeä. Tänään on ollut tälleen niin kuin ajallisesti aika, tai ainakin tuntuu, että on pitkä päivä, koska tässä kello sanoo 14.49. Me lähdettiin kuitenkin ennen 9. Niin tässä on 5 tuntia oltu jo niin kuin tien päällä kautta. Ollaan nyt syömässä ja muutakin oltu, mutta siis sillä että reissussa nyt 5 tuntia. Että ei se ihme, että alkaa olla vähän noin kameroiden akut vähissä. Eiköhän me käydä katsomassa se majakka. Totta kai me käydään. Joo, ei se tähänkään näy. Niin. Siinä oli sitten sellainen saksalainen matkailuautoilija, jolla oli kauhea kiire päästä ohi ja veti tosta ihan vierestä. Portugalilaiset on antanut hyvin tilaa, että kyllä ne on melkein niin, että jos on niin huonosti käyttäytyvä, niin se harvemmin on Portugalin rekkareissa. Sakuja täällä on kyllä aika paljon. On ollut muuallakin, mutta täällä nyt näyttää olevan autoilevia sakuja. Täällä ihan etelässä. Mutta oli siellä Milfontessa, niin siellä on niinku melkein, väittäisin, että puolet turistista tuntuu olevan saksalaisia. On se vaan hyvä, että tuli pyörällä eikä autolla, niin ei joudu kävelemään niin paljon. Nyt liikunnan puolelle, jos näin kaukaa olisi pitänyt kävellä majakalle. Jaa, tää on niin uusi tämä tie tänne, että täällä on vasta osan matkaa katukiviä tuolla. Kävelytie loppuu kesken. On ponchoa ja kaikkea kaupana. Täällä on yhtä kuin remppa menossa. Ovi kiinni. Ottipa persukselle. Mitä? Persukselle otti. Joo. Niin siellä on maalaukset menossa, niin sinne ei varmaan sen takia pääse. Koira ei portti häirinyt. Sinne meni vain. Alkoi tulla vihdoin, että just kun pääsin sanomaan, että ei täällä ole pyöriä, niin maantiepyöriä alkoi tulla paljon. Ehkä ne tulee tänne Algarveen sitten. Ja 6,2 kilsaa. Joo, ei tästä pitkästi ole. Ei. Täällä on ensimmäiset tommoset krääsäkojut. Joo, niin on. Ei tähän saakka vielä ollut.
Tää on just sen näköinen, että missä ei tee millään olla yhtään minuuttia liian pitkä, että lähdetään hotellille. Tämä on nyt tosissaan viimeinen päivä meillä Portugalin pyöräilyä. Loput sitten, mitä täällä Portugalissa ollaan, niin niistä ei nyt tehdä videota. Ollut mukava retki. Ehdottomasti halutaan tulla uudestaan. Free Flow Cycling on kyllä lunastanut kaikki odotukset. Meillä ei ollut kyllä näin kovia odotuksia. Se nyt oli odotus, että nämä pelaa nämä kaikki tavaroiden kuljetukset ja hotellit ja näin. Ne on mennyt just niin kuin toivottiin, haaveiltiin. Varsinkin nyt tämä viimemmäinen hotelli oli siinä, oli niin kuin upeata, kuinka olivat ne laittaneet nämä pyörille. Oli siellä niin kuin omat varastotilat niin kuin lukkojen takana, ettei tarvinnut niin kuin miettiä mitään, vaan saatiin oma lukollinen koppi, mihinkä saatiin noin fillarit laitettua. Mutta siis ehdottomasti kovin juttu on ollut nämä reitit. Mielettömän hyvin on löydetty sellaisia, että koko aikaa jotakin uutta kivaa ja kaunista. Ja sitten kun mentyy noita pikkuteitä, niin siinä se näki aina, että miksi mennään just tätä pikkutietä. Lämpimästi suosittelen Portugalia ja ehdottomasti just tollasta, että otatte tommoselta ammattifirmalta, jotka järjestää näitä retkiä, matkan. Kannattaa tonne Free Flow Cyclingiin olla suoraan yhteydessä ja kertokaa minulta terveisiä, niin sitten mä kehtaan pyytää seuraavalle reissulle, joka taatusti tullaan. Kehtaan pyytää alle, jos sitä kauhean monta lähtee sinne niin kuin ennen sitä. Mun mielestä niin kuin hinta ja laatu harvoin kohtaa yhtä hyvin kuin mitä nyt on kohdannut. Ja sitten jos niin miettii ruokapuolta, niin se on täällä niin kuin paitsi hyvää, niin se on ihan kohtuuttoman halpaa. Jossakin noissa turistirisissä on sitten Suomi-hintoja. Mutta niin jos tuolla matkallakin käy syömässä semmosessa, missä asuu enempi paikallista kuin turistia, niin kyllähän ne on niin aikas edullisia on nuo hinnat. Mä en ole nyt ihan varma, että onko tää jalkakäytävä vai pyörätie, mutta ei tässä ollut minkäännäköistä kylttiä, kun tää on vasta niinku tekeillä. Mutta mennään tätä. Monesti pyörätie on ollut tämmönen punainen. 70 kilometriä ajettu tänään. 65 oli muistaakseni reittin on niinku suunnitelmana, vai 64, täytyy ehkä katsoa. Vähän ollut mutkaa, käyty tuolla, toi teki suurimman mutkan toi majakka. Lämpimästi suosittelen tosissaan tätä toukokuuta. Toukokuu on niin kuin varmastikin paras aika täällä, eli meilläkin on nyt joka päivä paistanut aurinko. Tänään oli niin kuin puolipäivää tuommoista kosteeta, mutta on niin kuin muuten paistanut aurinko ja silti ei ole niin kuin kohtuuttoman kuuma. Heinä-elokuullahan täällä nyt saattaa olla sitten 40 astetta lämmintä, joka sitten pitää juoda aika paljon, että saa pidettyä niin kuin nestetasapaino kohillaan ja varo, ettei tule lähtee hyvin aikaisin aamusta, ettei tule sitten lämpöhalvausta matkalla. Se onkin sitten tuossa liikenneympyrässä jossain meidän hotla. Johanna muistaa sen nimen, mulla on jäänyt ulohtunut nämä kaikki nimet aina. Nämä oli Mareta View tuossa lukee. Mitä? Tuossa lukee Mareta View ja nuoli. Okei. No mennään kattoo. Täällä. Vai onko se eikö tossa? Tää oli nyt eri, tää apartamentti. Tässä on boutique and breakfast. Pitääkin purkaa kaikki omat kamppeet pois näistä. Right. Okay. And I think this is your luggage. Yeah, just do some. Thank you.